Riikka Aukee Gruppomerkkaalista, hei. Koma 2 on Torrevihan Aquas Nuevaksen kaupunginosassa sijaitseva uusi asuinkohde, josta on vielä muutama muuttovalmis asunto jäljellä. Käydään tutustumassa kohteeseen. Residential Koma 2 on uusi muuttovalmis asuinkohde Torrevihan Aquas Nuevaksessa. Alue sijaitsee lähellä kantakaupunkia, jonne on hyvät kulkuyhteydet. Lähellä ovat myös palvelut sekä muun muassa Torrevihan kuuluisat perjantai-markkinat. Asukkaiden yhteiset tilat käsittävät padelkentän, keskelle rakennetun viheralueen sekä upean ympäri vuoden auki olevan uima-allasalueen. Vapaana on vielä muutamia 3 makuuhuoneen ja 2 kylpyhuoneen quad- eli apilataloasuntoja, joissa oma piha ja iso yläterassi sekä muutama alakerran 2 makuuhuoneen bungalow-asunto, joissa on oma piha. 3 makuuhuoneen asuntoja on myynnissä ja muuttovalmiina 2 eri tyyppiä. Osassa on 2 makuuhuonetta alhaalla ja 3 ylhäällä. Näissä asunnoissa on 2 kylpyhuonetta, joista toinen kylpyhuone on yläkerran makuuhuoneen yhteydessä oleva niin sanottu en-suite-kylpyhuone. Asunnot ovat valoisia ja huolellisesti viimeisteltyjä. Kaappitila on runsaasti seinärakenteisiin upotetuissa vaatekaapeissa. Rakennuttaja tarjoaa kaikkiin asuntoihin kodinkoneet ja kuvissa näkyvän kalustepaketin kaupan päälle. Yläkerran makuuhuoneista on käynti terassille. Asuntotyypistä riippuen yläkerrassa on 1 tai 2 makuuhuonetta. 3 makuuhuoneen asunnoissa ylimpänä on iso aurinkoinen terassi, jossa voit nauttia Välimeren auringosta ympäri vuoden. Aurinkoisia päiviä Torrevihassa on keskimäärin 300 vuodessa. Terassille mahtuu mainiosti ruokailuryhmä ja vaikkapa sohva, tilaa jää vielä grillillekin. Alakerran bungalow-asunnoissa on 2 makuuhuonetta ja 2 kylpyhuonetta, olohuone, avokeittiö sekä oma piha. Asuintilat ovat yhdessä tasossa. Myös näihin asuntoihin keittiön kodinkoneet, kuvissa näkyvä kalustepaketti sekä pysäköintiruutu pysäköintialueelta tulevat kaupan päälle. Mikäli olet kiinnostunut tästä tai muista Costa Blancan asuntokohteista, ota yhteyttä. Tervetuloa Espanjaan!